Minussa on metsät, mutta ei puita. Minussa on järvet, mutta ei vettä. Minussa on tiet, mutta ei autoja. Mikä minä olen? Oikea vastaus on kartta. Se on aina edessä, ei koskaan takana tai sivuilla, mutta sitä ei voi nähdä. Mikä se on? Ja vastaus on tulevaisuus. Mikä tulee isommaksi, mitä enemmän otat siitä pois? Ja vastaus on kuoppa. Seuraa kanavaa. Nähdään taas seuraavassa videossa.